Moi, mun nimi on Annika ja mä oon tekijä ja suunnittelija tämän partioaitan oman pipolangan ja ohjeen takana. Töissä mä oon Rovaniemen partioaitassa ja Vilan kanssa on työskennellyt jo vähän pidemmän aikaa. Suomessa tuotetaan äärimmäisen hyvälaatuista villaa ja on ollut tosi iso ilo saada semmonen kotimainen tuote partioaittaan myyntiin. Tämä villa on kotoisin vanhalla lammastilalta. Se sijaitsee täältä Rovaniemeltä noin 70 kilometriä etelään, Kemijoen varrella. Alamikko Tervon perhe kasvattaa luomusuomen lampaita. Ja heidän tilalta kaikki villat päätyy erilaisiksi käsityötuotteiksi ja taljoiksi. Joka vuosi valmistetaan rajallinen määrä kampavillaa. Ja lampaat tuottaa sitä noin 8 eri sävyssä, ihan luonnon valkoisesta mustaan. Keskenään värit on ihanan erilaisia ja jokainen näistä on uniikki. Partioaita omaa pipoa varten halusi suunnitella neuleen, joka sopii erityisesti ulkoilijoille. Se on suhteellisen simppeli neuloa. Ja se ei sisällä mitään monimutkaisia tekniikoita, vaan se pitäisi nimenomaan tuoda esille sitä luonnonmukaisen villan omaa kauneutta. Siihen voi lisätä tupsun, jos haluaa. Tämä on tosi hyvä käyttökohde ylijääneille villoille. Niitä voi tehdä yhdenvärisiä ja monenvärisiä, jos haluaa. Ajattelin katsoa teidän kanssa läpi pari perustekniikkaa, mitä tässä ohjeessa on. Ja muuten löydätte tosi hyviä perustekniikoiden oppaita muun muassa Novitan omilta kanavilta. Eli eiköhän aleta hommi. Ennen kuin alkaa neulomaan tämmöisestä vyhdistä, niin kannattaa keriä se palloksi tai lankakeräksi. Ja koska jos tästä alkaa neulomaan, niin se menee takuun varmasti sotkuun. Tämän kun avaa. Voi vähän näin kiristellä sitä auki. Ja täältä löytyy kaksi kohtaa, joissa lanka menee sen tällä lailla näitten ympäri. Se leikataan auki. Tästä se on jo leikattu kerran. Ja pyydetään kaveri apuun. Näin. Tässä on notkeat ranteet hyödyksi. Ja tästä vaan lähdetään pyörittämään lankaa. Tää voi vähän löysätä ja asetella, miten se lanka lähtee siitä kivasti juoksemaan. Tässä ei kauan nokka tuhise, kun 180 metriä lankaahan tässä on. Oho. Ja näin se pyöritellään palloksi. Tästä on hyvä lähteä neulomaan. Tässä näkyy hyvin tämän pipon neulus tai neulekuvia, eli se on tämmönen päältäpäin ehkä vähän käpy tai kaarnamainen. Takapuolella näkyy, että siinä on ne tai silmukan nostot ja se on tämmöstä tosi tiheää neulosta. Tuossa näkyy myös tuo kierretty silmukka resorissa ja senhän voi halutessaan taittaa vaikka näin sitten käytössä. Niin se on vielä tuulenpitävämpi. Kavennukset on kuudessa eri kohtaa ja ne tulee tähän kärkeen näin. Tässä luonnonmukaisessa lampaan villassa on myös se hyvä ominaisuus, että tässä on lampaan villan oma lanoliini vielä tallella. Ja se tekee siitä vähän likahylkivän, mutta
ennen kaikkea myös vettä hylkivän. Testataanpa. Tuohon mihin paine osuu, niin vesi vähän imeytyy, mutta vesipisarat jää tuommoisiksi tuohon pinnalle helmeilemään.